Mä olen Emilia Launonen, rekisteripäällikkönä toimin Vantaan seurakuntayhtymässä ja toimin myös seurakuntien yhteisessä sähköisten asiointipalvelujen hankkeessa projektipäällikkönä. Me ollaan tehty yhdessä Innofactorin kanssa ja tehdään sähköisiä asiointipalveluita seurakunnille. Ensimmäisenä ollaan lähdetty toteuttamaan kasteajanvarausta ja seuraavaksi on lähdössä tekemään hautaan siunaamisen varausta ja vihkiajan varausta. Ja tässä sivussa on tehty aika nopealla tahdilla myös diakonia-ajan varaus. Meillä on ollut jo pitkään tiedossa, miten meidän asiakkaat haluaa asioida. Ja lopputulema on se, että iso osa meidän jäsenistä haluaa kaikki palvelut netistä. Tämä on ollut varsin iso prosessi, koska me havaittiin jo heti alkuunsa, että tämä on meille yksittäisenä seurakuntana, seurakuntayhtymänä liian kallis hanke. Me lähdettiin siitä liikkeelle, että me halutaan tehdä muita mukaan ja me onnistuttiinkin siinä. Meitä on nyt 5 seurakuntayhtymää, kohta 6 mukana ja me tehdään yhteishanketta. Nämä palvelut tuo meille sen lisäarvon, että meidän asiakkaat saa asioida 24/7 sillä tavalla, kun suurin osa heistä haluaa. Innofactorilla on ollut erinomaista teknistä osaamista ja myös projektiosaamista. Ehdottomasti parasta on ollut asiakkaan kuunteleminen ja se, että toimittajan puolella on asiantuntemusta ja meidän toimialan tuntemusta siten, että alusta asti on tuntunut, että puhutaan samaa kieltä.